phone. I gotta get it out of my phone.ร้อยนู้นดีกว่าเก่าดีกว่าเก่ามันmun on helpompi täällä niinku hyppyä ajoksella ja koirilla, kun on sämeet tuolla siellä. Ei oo niin. Ottaa tuolta, että sä kerkäsit lehua, niin näkemään ensin. Juu, 2. Niin, oli 2. Siinä oli siinä Ferrari, jos toinen pökköttämässä. Sillä oli niinku kaffetaulu.